läpileikkaus meidän historiaan, että 60-luvulla mun vaarini alkoi tekemään hänen kotitilallaan sitten Moorin kanssa leipäjuustoa. Ja sieltä sitten kotikeittiöstä tehtiin leipäjuustoa myyntiin ja sitä tehtiin sitten tuonne 90-luvun taitteeseen asti. Ja sitten siirryttiin tämmöiseen teolliseen valmistukseen. Et 9 työntekijää meillä silloin aikoinaan aloitti ja nyt meillä on semmoinen vajaa parisataa, että juustoporttina ollaan tosi laaja talo, että meillä on ihan tuolta tuotannon töistä, sitten ihan tällaiseen tuotehallintaan. Sitten on nämä kahvilan työt, erilaiset kehittämis- ja vuoropäällikkö ja tällaiset suorittavat työt. Ja sitten on markkinointia ja myyntiä ja taloushallintoa ja kaikkea. Että me ollaan kyllä aika laaja talo, että meitä kyllä löytyy monenlaiselle tekijälle töitä. Että mun nimi on Jaakko Holtinkoski. Työskelen Atrialla tuote- ja pakkauskehityksessä pakkausteknologina. Atria on iso talo. Täällä löytyy monenlaisia eri työtehtäviä. Sä pystyt tekemään niinku työjohtoa ja tuotekehitystä ja markkinointia. Isossa talossa pystyy tekemään monia eri hommia, mitä ei pieni talo ehkä pysty samalla tarjoamaan. Eli kyllä niinku ruoka-alan asiantuntijoille on aina töitä. Tällä alalla on niin hirveän paljon valintoja ja vaihtoehtoja, mitä pystyy tekemään. Ja se, että näin tuore tuote maailmassa, niin yksikään päivä ei ole samanlainen. Valiossa on parasta ja varsinkin täällä tuore tuote osastolla on omasta mielestäni valtavan mahtava yhteishenki. Että täällä puhalletaan yhteen henkeen ja kahvikämpässä kahvia juo niin tuotantopäällikkö, tehtaanjohtaja kuin pakkaaja. Olen tuntenut itseni hyvin tervetulleeksi tänne ja tykkään joka päivä tulla töihin. Me ollaan semmoinen yksi iso perhe, jos näin voi sanoa. Toki on vähän klisee, mutta sitten meillä se tässä perheyrityksen tuomana sitten niin kuin myös korostuu, että meillä kaikki auttaa kaikkia ja ollaan sitten aika tiiviisti yhdessä. Kun ollaan iso ja kasvava talo, niin meiltä kyllä sitten niitä paikkojakin aukeaa, että kaikki on mahdollista.